No niin. Pistetään pientä iltastriimiä tähän näin. Kokeillaan nyt pelata näitä Agatha Christie. Ekana and then there were none, eli eikä yksikään pelastunut. Tunnetaan myös sillä nimeä 10 pientä tittidi-poikaa. Toivottavasti se turhaa mitään suureja heittelee ilmoilla. Pitäis tää ainakin näkyy tossa softassa. Katsotaan näkyykö tää vielä Twitchissä asti. Tää on varmaan ihan jäätävän paska. Spooky news swinging there. Vitu Krusty demo. Mutta vitu Krusty Croc. Mitä ton käsillä tossa täällä tapahtuu tällä jätkällä? Vittu miten pienet kädet verrattuna koko muuhun kehoon. Madam, were it in my power to sentence him to 30 days hard labor, they would not disturb me in the slightest. Aha, vähän grumpy. Tuo on Vladimir Putin tuo oikein. Tuo mikä tukkalaite. Mitä tuon tukalle tapahtuu? Onks toi kuollut toi pappi? Olipa siellä vihreät silmät. Siis pitää noiden ihmisten hiuksille tapahtuu tässä. Vaikka noiden naispuolista hommaa. Maksimispiiri 50 grammaa. Tulee tää urheiluauto kusipää. Tämä on sentään lukenut kirjana ja siitä on kyllä aikaa ihan sikana. Ja myös nähnyt erilaisia TV-sovituksia. TV-elokuvia. Ja mitkä insinöörilasit ei saakeli. Sateenkaari. Noin samat autot on Mafia-pelissä. Varsinkin toi takana oleva punainen, mikä toi urheiluauto, mikä tää Slipoverin jätkä ajelee. Niin. Se on tosi hauska auto siinä Mafiassa. That's the lot. My money's on the servants. The servant's usually always the guilty one in the end. Onko näin? Sticklehaven. Welcome to Sticklehaven, ladies and gentlemen. I'm Davis, the harbour master. Sorry. Waiting for me? That's everyone then. The other bags are already on board the boat there. Jotenkin tuli Silent Hill mieleen tästä jätkästä. Must be him. In the flesh. All set, Narracot. Ready, sir. Right. I'll leave it to you then. Sea's calm. Should be a pleasant crossing. If you leave now, there's a squall coming. I can smell it. Nyt tippuu. Kynälattia ja katsoit mitä muutakin siellä. Siis toi tukkalaite on kauhea. Tämähän se ihan savuuta, vielä kun otin taas nuotiolla grillailemassa. You're not from around these parts then, Mr. Narracot? No, sir, I'm not. No sir, not. Sanoks se shit rock? Paskakivi. Miskähän mä olen pelaa, kun mä nukuttaa hesikään? No, pelataan. If you would be so good as to follow that path up to the house, my wife will show you to your rooms. I expect you'd all like to freshen up after your journey.
Where's Fred? Under the weather. I took his place. You'd be the brother then. I see the resemblance. Will you help me with the bags? Yes. I've been hoping to get a look at the house. Jännittävää. Chapter 1. 10 little sailor boys went out to dine. One choked his little self, and then there were 9. Thank you for your assistance, Mr. Narracott. Everything and everyone nicely in place. I must say I don't much like these clouds. I expect you should be heading back without delay. Now it begins. Don't worry, Fred. I won't let you down. The word Fred. Just a drizzle. It's going to get much worse. Tavallaan mä olisin toivonut, että olisi semmonen old schoolimpi. Tämähän oli tosiaan 2000. Tää kokoelma on vuodelta 2008. Tää eka oli mun mielestä 2003 tai 2004. Nyt olisi sitten olettaa, että se on tän näköinen. Eikä semmonen first person old school juttu. Mä laitan vähän efektejä itselleni isommaksi. Katsotaan toi musiikki, että voisiko se ottaa resoluutiota, se ei voi muuttaa. Alright, cool, joo. Koska yleensä tämmöset point and click pelit, missä sun pitää tälleen kliksutella liikkeelle. Tämän niinku 2000-luvun alun tyyli. En puhu nyt mistään Monkey Islandeista ja muista. Tää on ihan paskaa. Okay, General Island. Guest Henry Boy. The island got its name by being shaped like a wrecked ship. Miksi toi nuoli on tommonen? Okei, toi on vähän niinku tommonen muistikirja, journal, no siitä se näyttääkin. Tää on varmaan mun laukku, missä on kaikki kamat. Alright. Onks tässä pitää semmoista pikanappia, mikä näkee niinku kaikki mitä voi klikata? E on inventory. E on journal. Makes sense. Okei, ei pitää tälleen vaan vittu Not exactly my style, though. kammata koko alue. Mennäänkö tänne? Juokseeko sä, kun sulla kaksoisklikkaa? I should return to my boat to retrieve some supplies before I begin any real investigating. Alright, kiitos. Saanut vinkkejä. Juokseeko sä, jos double klikkaa? Juokset. Voin, kiitos. Sentään se. Pystyykö sitä ohjaamaan nuolilla? Ei, tää on ihan täysin kliksuttelu. Scuttled. I wonder who would have done such a thing. The sea looks daunting. Wouldn't want to be caught out there without a good motor. Mutta täytyy myöntää, että tää toimii tosi sulavasti siis. Ensinnäkin sinänsä kätevä, että tää on jossain vuotta 2004, mä vaan asensin tämän vinukka 11 enkä pistänyt mitään yhteensopivuustiloja tai säätä, ja tää toimii aika hyvin. Sitten toisekseen tää toimii tosi smoothisti, tää liikkuu smoothisti, tää ei nyi ihan niinku aikalaiseksi pelikseen. Ei oo mitään frame droppeja, nykivää. Mä oon nyt vitun vikaan, että näitä voi skipata näitä tekstejä mitenkään näin. This island isn't as primitive as I imagined. Lit fan. Näistä vaan nuorisokieltä käytettiin jo tähänkin aikaan. Niin, tää on miellyttävää pelata, kun tää heti reagoi sille tosta painaa. Heti tulee tekstit. Ei mitään viivettä. Se vaan kun ei oo ihan varma, että onko just niinku tämä sama teksti, mikä tulee tässä. Sit sä nyt kattoo se. Joudut niinku sitten saatana. Onks tässä 2 reittiä? Katsotaan. Niin sitten joutuu kattoo sen tekstin aina uudestaan, koska niitä ei voi skipata. Ihan oli tosi surullista. Okei. Tässä oli 2 reittiä. Dude, who the fuck are you? Narracott, you gave me quite a turn. Taking a stroll, Mr. Marston.
Just a short constitutional before dressing for dinner. No tässä saa ite valita näitä, kiva. That storm's closing in. This drizzle's about to turn ugly. Yes, looks beastly. What's that you're carrying? This? Just some paper and string I found on the beach. Roger seems Ai like niin mä a tein task teetä for itse. order and cleanliness. Thought I'd help out. Terribly nice of you. Well, I'm heading to the house. If I were you, I'd do the same. Won't do to get caught out here when the brunt of this storm hits. I'll be along directly, Mr. Marston. Yes, of course, old boy. Whatever you say. Oi That saatana, was ne rather odd kaveri. behavior. Vanha mikroni, niin sanoi, että ei sitä tarvitse mitään antaa. Että kiva, että joku vie sen, että veli jäteasemalle. Niin se toi muista 2 paskaa kauhuelokuvaa ja tämmöstä The sea is looking pretty rough out there. kofeiinitonta vihreätä teetä. Se on kyllä mukava, kun sitä voi sitten illastakin huoletta juoda. I should return to the house. Without my boat, I'm as trapped here as any of the guests. Surely an upstanding chap like Rogers wouldn't turn me out. Ihan hyvää tommoista vihreätä. Ei mitään irroteita, mutta noit Gripperin Organic pussiteitä. Ne on ihan ok pussiteen hommiksi. En oo tota aikaisemmin maistanut, joten ihan kiva yllätys sinänsäkin. Impressive. Not exactly my style, though. Okei, onks tää se sturdy? Impressive. Ei. Not exactly my style, though. Sanoisin sen tossa seuraavassa kuvassa. Tänne I voi should tell mennä. Rogers about my little boat misfortune. Aha, no vittu mennään sitten Rogers luo. Tosi vastenmielinen Mr. suukuva. Narracott, why are you still on the island? Someone scuttled my boat. Scuttled? Wrecked, you mean? But who on earth would do such a thing? I intend to find out. But that means who will come for us on Monday? Unless this storm lets up, no one. Dear me, dear me. Come in, come in. You'll catch your death out here. I must Ihanaa, help kun- my wife prepare dinner. I'll have her fix you up something in the kitchen. Thank you. Jos me jotain rakastaa, kun pelaa vanhoja pelejä, niin Where loadis. he's going to sleep, I'll never Olen nyt know. hiljaa, kun mä koitan puhua. Ethel won't like this one bit. Niin. Latausajat on semmosia, että hyvä kun ehtii edes sitä saatana loadingia Fresh näkee. flowers. Quite pretty. Niin se on mennyt jo ohi. Ton saatu. Suoraan johonkin saatana takataskuun, mikä tää ees oo. Walking stick with a bear's head handle. Lyö siihen That jotain. isn't such a good idea. Lyö ittees. I don't think that's appropriate. Miten tää otetaan pois käytöstä? Tolle. Helvetin hankaa, miksei Mousi kakkosella? Tuo on kävely. Kävely. It's an albatross. I can't say I'm particularly fond of the painting. The subject matter doesn't interest me. Tiedätkö mikä tässä on myös tosi ihanaa? Kun sä painat huoneen toista puolta tähän, niin se kertoo sen läpän tuolta huoneen toista puolta, eikä sillä, että me katsotaan, kun se kävelee tohon ja se kertoo, että I'm not fond of the painting. Se on ihanaa. Mä rakastan nyt tätä peliä. Tää on paska, mutta tässä on tehty asioita hyvin. Todella kiiltävä latti. Tää on ärsyttävä, kun sun pitää kammata. Tässä huoneessa ei jostain syystä mitään suurennusosia. Koska se on kiva, jos on semmonen nappi, mistä näkee kaikki kohdat, mitä voi tavallaan kliksuttaa, koska no, se vaan helpottaa hommaa. Ai toi oli sit tommonen ikkuna, miten tästä pääsee pois? No. Tuolla on toi, mihin voi kävellä. Tänne ei voi, tonne voi kävellä. Okei. Okay. No ei tässä on muuta kuin tää viinapöytä. No need to call unnecessary attention to my snooping. I shouldn't do that. I need to have my wits about me. I shouldn't do that. I need to have my wits about me. 3 drink glass ja oversized cocktail shaker. Okei. Okay. Voinko mä laittaa tonne? I won't do that. That doesn't make sense. Aha. Okei. Okay. Vittu, tää on hankala tää valikko. I won't do that. This is neither the time nor the place. Mhm. Niinkö luulen? Vittu. Noin. No need to call unnecessary attention to my snooping. Kun tota ei saa skipattu. Mennään tänne. Tuo pistoke. Tuommoinen radio. Ja sit poistuminen. Oletan, että tääkin on poistuminen.
Ei saatana, tää on hankala kamerakuva. Tolle pitää tehdä jotain, mutta vielä ei tiedä mitä. It's got power, but it still doesn't seem to be working. Tarvii joku akku tai batteri tai jotain. Meillä ei oo semmoista vielä. Tänne pääsi jostain syystä. Tossa on silmä. Pois. Stidei. Onks tossa se koko loru? Joo. I copied the contents into my notebook. Kiitti. Väärä nappi. Strange to feature such childish verse so prominently. Siinä ei sen enempää. Miksi tässä pääsee tähän kulmaan, mutta tähän ei oikein voi tehdä? Vai voiko me sytyttää ton tuleen ton? No ehkä tolle kamerakulmalle tulee jotain käyttöä tässä. Siis se on sama. You're shot, Judge. Yes. You haven't left me much, I confess. I knew judges listened to confessions. I never knew they made them as well. Oh, some judges may have cause. Some doctors as well, I expect. Noin, otais vähän vettä vielä. Battery. A radiator. You can't have enough of them, really. That's true, that's true. Ja vähän yks vitu älykkä. Tonne voi kävellä, niin sitä voi höpöttää. May I ask you a question? You'll spoil the shot if you're not careful. May I ask you a question? Not now, man. Can't you see we're busy? May I ask you a question? There is not a time for idle May chat. I ask you a question? May I ask you a question? May I ask you a You'll question? spoil the shot if you're not careful. Okei, se ei sano mitään ihmeellistä. Ei sitten. Ime. Sitä vitun keppiäs. Hei, Not Darcy. that I'd want to play, even if there was time. I've no talent for the game whatsoever. Ei mitään talenttia, heität vaan toivot, että ne osuu kohdille. That's the talent, boy. May I interrupt for a moment? I can't talk and play, Mr. Narracott. Right now, I prefer to play. No, onko sä kattonut jätkät, mitä sä teet? Sä et pelaa, sä seisot. Sä pääsi mitä tuun peliä te pelaatte. Toi ei näytä snookerilta, kun teillä on yksi musta tuolla. Toi ei näytä 8 pallota, eikä 9 pallota. Päätäks jotain satana lasten palloa? Mitäs täällä? It's tightly locked. It's tightly locked. Ei kyllä yllätä yhtään. Mitäs helvettiä täällä sitten? Vittu, tää on just semmonen leiska, että tän ulko-opettelut kyllä tulee syömään vittu äijää niin paljon. Tästä eteenpäin. Okei, hyvä. Okei, en mä sittenkään tiedä. Syökätään niistä. Okei, tommonen. Interesting painting. Birds don't appeal to me, but someone here certainly fancies them. Eli tää on albatrossimaalaus ja toi. Niillä on joku funktio. The door is locked. An upstairs, downstairs type of thing, I imagine. Onks tää semmonen Metroidvania, että täällä aukeaa ovia sitten jossain vaiheessa?
Mennäänkö ylös? Ei mennä vielä ylös. Ja kun tuohon tulee toi porrassymboli, tajuu, että se on sit menossa sinne. Mennääs tänne. Se on oikeesti aukes. Mä en uskonut, että se aukes. Hei, tuo on toi dinner. I can't see anything of interest. Onhan siellä hieno lamppu, eikö se sua kiinnosta? A radiator. You can't have enough of them, really. Olisi pitänyt arvata, että se sanoo samat jutut. It's a rather ostentatious painting. No, onko se rather ostentatious? Saatanan taidekriitikko. A place for everything and everything in its place. No, A place for everything and everything in its oikein place. saatanan sanaseppo vielä tää hetki. Kierretään tuota kautta. Joko tää dinneri joku tukehtuu. Vai se ei oo It'll ulkos. never work, I tell you. We should never have agreed. A house party only a week after we arrive? And no other help? Ethel, calm yourself. You promised me. Never again, you said. How was I to know? Oh, Mr. Narracott. Ethel will be preparing you a meal in here once the guests are served. Okidokki. Vähän epäilyttävänä oli siitä. Hieno matto. Mä dikkaan. It's a sturdy cast iron stove. Näinhän se on. Pitikö sekin sanoa ääni? Ei sillä, mä oon itekin tommonen ihmetteli. Copper pots, just as I'd expect. Vittu Aki Palsanmäen unelma. Oikein märkä uni. Mr. Rogers, I was wondering if I might have a word. Please don't interfere with my duties. It could mean the sack. Se voi tarkoittaa kasseja. Tiettäkö kivespusseja. Tätä peliä ei jätetä, kukaan ei halua puhua munkaan. It's a press. Looks like it can hold quite a large amount of fruit. Mulla ei vielä hetelmää, niin mä en varmaan voi tehdä siihen mitään. Mitä mulla on? No, ei kuulu oikein mitään. To go out in that storm now would be reckless and foolhardy. Okei, ei sitten. Yes, sir. Mitkä noi oli? Turkey paste. Okei. Voi täyttää oman peräaukon siitä sitten. Vähän jauhoi taskuun. Eikö se ottiko sen kauhu? Large metal scoop. It's a full sack of flour. Täydet säkit. Mikä se on? Cheese wheel covered in cheesecloth. Mitä vittua mä näin? No need to call unnecessary attention to my snooping. No joo, ei varmaan yhtään I herätä don't need to huomiota. lug this around with me. Sä oot pöylinyt kaiken muun, mutta sitten sä jätät jotkut säilyketöökit tänne siitä. I'm no pack rat. Ei The epäile larder is very mitään. well stocked. Ei voi epäillä mua. The larder is very well stocked. Ei kauaksi sä pöylit kaiken. Okei. Okay. The refrigerator hardly seems large enough for a house of this size. Aha. No kyllähän tonne mahtuu ihan vittunakaan. Äijä. Mikä käytävä tää nyt on? Mä en hyväksy tämmöstä yhtään. Sitten kun nää on just täällä eri kuvakulmissa, no tää ajoin mihin suuntaan sä menet mitenkään. Ai tänne pääsi sitten. Ai se oli ovi eikä toi laatikko. It's a painting of a flower. Looks like a water lily. Water lily. Jaha, vessa. Mitä tässä on hyötyä? Pitäis mun käyttää cheese That paska? doesn't make sense. No ei kyllä meikka, kun mä en samaa mieltä. That isn't such a good idea. Onko varma? I won't do that. Ja sitten. Yes sir. Mä en voi siis tehdä tässä mitään. No mennään pois. Bloom, bloom. Siika taas. Tuli joku hauska kuva varmaan. Juma, tämähän on ihan raaka kuva.
Mitä vittua tässä puheen? Hauska kuva oli. Mä tiesin sen. Mikä tää ovi nyt on? Aha. No nytkö se on unlocked? Miksi et se sanonut, että this door has been unlocked niin kuin jossain Silent Hillissä? Okei, mä en halua tähän mennä, koska tää näyttää nyt siltä, että mä eksyn. Toi ei halua puhua mulle, koska jos se föffölö nöö vittu. Sitten jatketaan matkaa. It's a rather ostentatious painting. Tääkin toi rather ostentatious painting. Ostentation on kätees nyt kommentoi jotenkin fiksummin näitä asioita. Flashlight tuli sieltä. Flesu without batteries. Damn, ei voi vibraa. Se on ton paita näyttää ihan. Charming. Joko sä tajuat, että se kuvastaa teitä. Vierailijoita täällä, just kuolette yksitellen. Anteeksi kun spoilasin tän juonen kaikille. Mä en kyllä muista siitä kirjasta mitään. Viimeksi katsoin jonkun TV-sovituksen, joka oli aika uusi. Tuli MTV3. Mulla oli joskus siinä vaiheessa, kun mä jossain heikossa mielentilassa tilasin Elisa viihteen. Sitten mä tallentelin sinne sen 2000 tuntia tavaraa sinne digiboksille. Mä en vittu ikinä katso sitä mitään, mutta tämän mä katsoin. Aika reteet noi, mitkä pitää ton maton paikallaan, nää tangot. I like them. Mä tein yhden pienen jutun, toivottavasti tää peli ei kaadu, kun tulee tämmönen testi, että voiko käydä viinun kanssa. Mä kyllä seivaan tai ennen kuin mä alan tekee nyt pieni. Jees. Mä tein pieni testi, tässä menee hetki. Mä yhden kuvan tästä pelistä tonne kaverille. Koska pitäähän sitä. Kun kerran tämän WhatsAppin tietokoneelle saa, niin tää on kätevää tälleen pistää käppä-screenshotteja. Siis tää peli toimii yllättävän hyvin Windows 11. Mä en olisi ikinä uskonut, että tää näin sulavaa. Okei, onks tää umpikuja? Ei. Onks tää umpikuja? Voiko tän kiertää niinku ympäri? Voi Jeesus Kristus, mä nyt jo sekasin mitkä ovet on mitäkin. Älä mene sinne, kun ei pitänyt mennä sinne. Voi apinää. No niin, tää on se mistä aletaan. Mennään tohon eka. Se on auki. Okei, tää on kusilaari. Tonne pääsee. Noin varmaan huoneesta tullaan tänne. Onks nää joku yhteinen kusivessa? Voi vittu. Käy sääliksi. Ihan niinku jossain taussissa. Okei. Näihin huoneisiin pääsee vissiin muuta kuin vessasta. Niin tehdään siinä. Okei, toinen tightly locked. Mut tonne huoneeseen mä pääsin kyllä siitä yhdestä ovesta, niin ei mennä tuolta vessan kautta sekoittaa pakkaa. Tohon huoneeseen ei pääse vielä. Tää on joku saatanan kapea käytävä. Ai tää mummo on tää. Would you just look at all these silk sheets? All embroidered GS. I'll bet that was that actress who used to live here. I've dropped them on this filthy floor.
Can I give you a hand, Mrs. Rogers? Thank you, Mr. Narracott. You seem like a good sort. I'm sorry for your boat. Hyvä, kun toi se can I give you a hand, ja sit vaan sieltä mä teen tän kuitenkin. I can't stop to talk. Too much to do. Niin sä oot siihen seistä tuijottamassa niitä ihmettämässä sitä Mikä se on suomeksi? Embroider. Sanokaa nyt. No kuitenkin se GS, mikä niihin kaikkiin on tehty. Mikä vittu on embroider? Miksi mun aivot ei toimi yhtään? Aha, tää on tää kuulemma, okei. Okay. Ehkä tänne oppii tää leiska. Kyllä nää leiskat yleensä oppii UK, mutta kyllä tää pahalta tuntuu tällä hetkellä. Niinku vittu todellakin, for real. I can't open it. It's locked. Okay. Toi auttaa aina, jos on muutama yhä lukossa. Toki sit jos ne aukeaa myöhemmin, niin se ei auta yhtään. Mä en halua tätä patteria taas käydä läpi. My wife is indisposed, not receiving visitors today. Your wife, sir? What? Your wife? My wife? Yes. Leslie. I'm sorry, my boy. I was wool gathering, miles away. My apologies. Must dress for dinner now. Send my orderly to me if you will. No, that's not right. What was I thinking? I must get ready for dinner now. Kaikkiin muihin tää koittaa mennä sisään, mutta tohon toi jotenkin automaattisesti paranormaalilla tavalla koputti. Niinku tähän. Yes? Oh, Mr. Narracott, I had a question for you. Have you heard anything in Sticklehaven about this house being set up as a guest house? No, Miss Brent. No. Mrs. Rogers hasn't either. And who are the Owens? I haven't met them yet. Would it surprise you to learn neither have Mr. and Mrs. Rogers? It's odd. Very odd. If you'll excuse me, Mr. Narracott, I must make dinner preparations. Vai tietääks tää etukäteen, että nää on vieraiden huoneita ja sen takia se koputtaa, niin se vois ehkä meikkaa senssiä. Oh, Mr. Narracott, I thought that you'd left us. Someone scuttled my boat. Oh, but that's dreadful. Surely the harbour master will send another boat when you're missed. Not in this storm, I'm afraid. And even then, it won't be reported. Why ever not? My brother. He knew I might not be immediately back. I'm terribly sorry for your trouble. The Owens should be arriving shortly. I'm sure you can get a ride back in that boat. If you'll excuse me, I must get ready for dinner. Narracott? I thought you'd be long gone by now. That storm's getting pretty fierce. Somebody scuttled my boat. I saw Blore watching you like a hawk eyes its dinner. Could it have been him? Possibly. Any idea why? I'd rather not say. Suit yourself. I'd better get ready for dinner. Kaikki voi valmistautua dinneriin, niin saatana kova. Ja jos se on Tommy Björk tarjoamassa äidille vähän sormisuolaa, niin kyllä mäkin osan sitä. Okei, mikä helvetin huone tää? This clock is stopped. Okei, mikä oli toi? Okei, taas kylpyhuone. Towel racks. Brass by the look of them. Kylpyhuone, jossa nyt vissiin voi tehdä vähän enemmän Tile asioita. and marble. Quite expensive from the look of it. Tosi ruma toi matto. Tile and marble. Quite expensive. Saatana rumasti aseteltu. Towel racks. Brass. Miksi täällä voi tutkia jotain tower racksia, niin se jossain vessassa voi tehdä mitään? Vitun käsittämätöntä. Miksi tätä vessaakin voi tehdä sillä, että tässä on niinku... This window leads out to the balcony. Okei. Niin sillä, että vessa voisi käsitellä niinku yhdessä kuvassa. Locked. Okei. Okidoki, no mikäs tää? Balcony? It's locked fast. Se on varmaan balcony. Unia? Polished marble spheres and some books. Nothing worth investigating further. No ainakaan vielä. Never say never. Never say die. Leave me alone in the light. Oho, koitin pöytsästä. Once a bent copper, always a bent copper. Right, Fred? You're talking through your hat. You were the Purcell gang's inside man on the force, not my brother. Your brother? Don't try to kid me, Fred. There's still a handsome reward out for you. Fred is my brother. I'm Patrick Fane. No reason for me to believe you that I can see.
There's still a big reward out for Fred Fane. You scuttled my boat to trap me here. You recognized me too. I saw it in your eyes. Only because Davis showed Fred the passenger list yesterday. I came in my brother's place. We didn't think you might mistake me for him. Fred is 8 years older than me. Look closely, Blore. Look closely. I noticed that. Thought it must be the sea air. You were taking the Purcells' bribes for years. After the Landor case, people began to ask questions. The Purcells needed what the Yank detective novels call a fall guy. My brother was framed. You were in the clear. Your whole story sounds like a detective novel. I've never stopped trying to clear Fred's name and put you in Dartmoor prison where you belong. Thanks to your greed, I may now have that chance. Maybe you're Patrick, maybe you're Fred. I don't know, and I don't much care. You're either a criminal, or you've been harboring one all these years. I wonder what my fellow guests will think of that. Go on, Mr. Narracott. Hop it. I need to prepare for dinner. That sounds like the dinner bell. Mr. Narracott, unfortunately, we are not prepared for your presence at dinner. I would be most happy to deliver you a sandwich later this evening, if that will do. That will be fine, Rogers. Thank you. Excellent. Now, if you will excuse me, I must get to serving. By all means. I can hear them all in the dining room chattering. I can't quite make out what they're saying. This might be a good time to explore the house more thoroughly. No. Miksi mä en voinut jäädä sinne yläkertaan? Mä tulla tänne alas. Saatana. Onks tää keittiös jotain, mikä jäi vähän niinku tutkimatta? Mutta eikö mä pääse täältä sinnekin I'll need to wait until the weather lets up a bit. Aha, kova. Kova, kova. The refrigerator hardly seems large enough for a house of this size. No eikö sä nyt voi avata sitä, kun se jätkäyttää? Kato mitä siellä on. No onko siellä vittu kuukauden ruuat näitä tyypejä? Pääsikö mä tänne vessaan? Tai pääse, mutta eihän tää oo mitään. No mitäs me tutkitaan? Snooppaillaan. Mennäänkö me ylös Snooping Snoo? These are very expensive linens. I bet they're very strong. Okay. Fine silk sheets. Nyt ei kiinni tätä It huonetta would pääse. certainly be noticed if I rifled through his luggage. I better not. Nothing out of order in here. I'd best not take anything, though. I'm sure he would notice. I'd best not take that. He might need it and would certainly notice its absence. Voinko mä ottaa sitä johonkin mun lasiin? Nehän pysyy siis maagisesti This is neither the time nor the place. täynnä. That isn't such a good idea. No mun mielestä on. I won't do that. En voi tyytää sitä. Mä oon vähän kapinallinen teini, mä en tee mitään mitä se käskee. No pistä se salkku nyt edes saatana kiinni sitten, kun lähet sit. No se kirjeenkö sä nyt pystyit ottaa sitten iteesi? Jeesus Kristus. I copied the contents into my notebook. Aha, no et voinut sitten näyttää sitä.
Armstrong's letter. Dear Dr. Armstrong, you come highly recommended to me by your esteemed colleague Dr. William Withersby of Harley Street. I have a great favor to ask. My wife's health appears to be deteriorating. She has for many years now been plagued by arthritis of a very severe sort, and more recently I have observed short bouts of uncontrollable muscle spasms I am unable to explain. Yet she won't hear of seeing a doctor. I was very much hoping you could join a little weekend house party we have planned for August 8th at our home on Shipwreck Island in South Devon. If you are amenable, a boat will call for you at Sticklehaven to ferry you the short distance to our little hideaway. Please accept the enclosed check of £200 as a small initial retainer. I know you will be able to help her. I promise you your efforts will not go unrewarded. Sincerely, you and Owen. Ethel Rogers, the butler's wife. She seems quite put out about this whole affair. I overheard her arguing with her husband about the trouble of dealing with so many guests at such short notice. She indicated this wasn't her first time in such a situation. Ei mitään muuta uutta. Tääkin on typerä, nää gestit menee ihan typerään järjestykseen tässä nimessä silleen sen mukaan, mitä sä löydät niitä, ja sitten ei vilku edessä, minkä sä oot uudeksi niin uusimpana löytänyt. Mun pitää vaan muistaa, minkä sä oot lukenut ja mitä et. Onks toi peili vai taulu? Toi varmaan se peili sinne vessaan, mutta oikeesti se näyttää toi saatana taulu. Nyt mä oon täällä balkonilla. It's a marble sculpture of an elephant. Niinhän se on. Piippu. No piipunko sit voi ottaa? Kukaan ei epäile. Bow section of a pipe. It would certainly be noticed if I rifled through his luggage. I better not. No eiköhän noi muutkin jutut näytä, I että find this painting particularly bland. No se on vähän tylsä. Mitä sä nyt otit sieltä? I copied the contents into my notebook. Kiva. Constance Cummington. Eri nimellä kutsuttu. Hei, jäbä. En klikannut sinne. Point et click on kyllä I'm no pack rat. ihan hauskoja, mutta näissä on kyllä välillä vähän tommosia liikkumisongelmia. Onks tää vessa? Se on just tää. Tää on tää. Kai mä pääsen näistä nyt kulkeen, kun on unlockat. Thank God. Okei, se oli toi kagosovi. Okei. Tonne ei pääsekin sit sen enempää. Okei. Pitääkö mun tehdä noille... Pitääkö mun tehdä noilla jotain tavaralla pikkuhiljaa jotain? Vittu kun tää pitää tehdä tälleen. Tota kai voi tosta painaa silleen. Eikä toi ottaa. This bears a closer look. Okei, Eastern Alliance Telegram. 729, no oliko 068 ja 29, mitä se meinaa? Sitä sä et skriblannut itsellesi ylös. Okei, cool. Mitä? Anteeksi, mitä? Kahva, joo. Miten mä voisin käyttää kahvaa? Perhaps another time. That isn't such a good idea. I don't think that's appropriate.
Ei varmaan. Miksi tässä on kahva? No, ehkä sekin pitää tehdä jotain jossain vaiheessa. I copied the contents into my notebook. Badger Berkeley. Tää on sen kaahailuhuone vissiin. Se oli norsupatsassa ja toisessa. Nothing else to see about that. Tää on jellona. Aika hieno. Mikäs helvetti se oli? Code breaking site. This bears a closer look. King James Son. Song of Solomon vissi. Vai Sons vai Song? Kai se on Song of Solomon 3. King James. Mikä? Sikäkäpistä murrataan joku vituu koodi. Mutta mikä koodi? Mikä oli tää? Eikö onks tää se? Tää on vessa. Okei. Okay. I see nothing remarkable. No, siihen se pyy. I see nothing remarkable. I see nothing remarkable. Aha. I see nothing No remarkable. miksi sä voit vittu kattoo niitä, jos siinä ei mitään ihmeistä? Mikäs tää? Apua, missä helvetissä mä oon? Ei, mä en halua tälleen mennä näiden. Mitä? Anteeksi, mitä? Joo. No, mutta täällähän ei oo muuta. Joo. It's a rather bland landscape. Onko tää yhtään taulua, mistä tykkää? Vitsi toi pöytä on hieno. Tommosia vähän saman tyylissä Ikeasta Jyskistä. It appears to be a portrait of the general. Must be quite old. He's standing with a very young woman. It's signed, to John, my husband, Leslie. Hirveä kuva. It appears to be a portrait of the general. Must be quite old. He's standing with a very young woman. It's signed, to John, my husband, Leslie. Siis se oli vaan siinä. Mun pitää nyt katsoa. It appears to be a portrait of the general. Must be quite old. To John, He's standing my with a very husband. young woman. It's signed, to John, my husband, Leslie. Mitä jos tapahtuu tossa syrissä? Onko siellä joku vauva siinä? To John. To Joni. Tässä on kirja. Se pitää kopioida, koska sä et voi suoraan kopioida, kun sun pitää ottaa se eka sun tasku, että sä voit kopioida sen. I Sit sä voit copied the laittaa sen contents into my notebook. paikalleen takaisin ja... Mackenzie. By the by. Auto sanonta, en ikinä tommoista nähnyt.
Tää on Ewan Owenilta tää kirja taas. Hieno toi sänkykehikko. Mä haluaisin tommosen siihen semmoset samettiverot, jotta siinä sielu lepäisi. Saatana, mä niin nauttisin siitä. Katson tommosia pylvässänkyjä hintoja, mutta mä haluaisin semmoset saatana kodin ykkösen rimpua. Mä haluaisin semmosen, missä It would be incredibly improper for me to go through a lady's luggage. joko I paksut won't do it. metallitäydet. It's a small waste paper bin. It's empty. Paksut puu semmoset tolpat oikein. Mä niin on täynnä tätä kopioimista. I copied the contents into my notebook. Brent, vitsi toikin tuli tonne väliin. I do hope you remember me. Nudity. None of this nudity and gramophones have tonight. Mitä vikaa on alastomuudessa ja gramofoneissa? Myös Ewan Owenilta. Ei vittu kun... Ei voi klikata vaan tosta niinku... sivun ulkopuolelta, että se menisi pois siitä. Se liikkuu, ja kun nää on tämmösiä, että näitä voi pitää tässä niinku... päällä. Mikä oli? Ei noin. King James Bible. I see nothing remarkable. No kannattiko se sitten ottaa kyytiin? Voi herra jumala sentään jätkä. Okei. Okay. Tuo on taas at the balcony. That's an interesting clock. A shame it doesn't seem to work. Mikään kello ei toimi. It would be incredibly improper for me to go through a lady's luggage. I won't do it. No, jos sä haluat selvittää tätä mysteerin, kannattaisi tehdä se. This is a fairly sparse makeup case. Vera isn't the type to use much makeup though. Mistä sä sen tiedät? Sä nähdään se joku vitu yhden kerran. Clipping from a newspaper. I copied the contents into my notebook. Found a newspaper clipping in Vera's bedroom. It read as follows. August 12, 1935, Siri Hamilton, 88, is drowned in a swinging accident off the coast near Britain. He was being watched by his governess, Miss Vera Caito, was from a different purpose. Joku lapsi hukkunut ton Veeran vahtivuorolla. I'd almost swear I recognize that chap. Does he have the eyes of a killer? The eyes of the seducer. To me, baby. I think I recognize this lady. Perhaps she owned the house in the past. Who knows? She may still. I copied the contents into my notebook. Una Nancy Owen. Häiritsevän näköiset tää koristeet näissä ovissa. Ne matot tässä taloudessa on ihan saatana rumia. I'm guessing Ethel went through the trouble of supplying most of the rooms with fresh flowers. Various toiletries. Nothing of interest that I can see. Various toiletries. Nothing of interest that I can see. Various toiletries. Nothing of interest that I can see. Sitten se yksi on semmonen, mikä sä otettu. Siihen tuli se kädenkuva, että se oli vähän erilainen. Medical alert card. Let me examine this further. To whom it may concern, please be advised that my patient, Miss Emily Caroline Brent, is extremely allergic to insect stings, most particularly bees and wasps. She carries with her a supply of
epinephrine. The dosage on the label must be injected immediately should she be stung, and professional medical attention summoned without delay. Se on varmaan se, joka kuolee siihen ampiaisen pistoon. Tää on tää. Tai tää ja tää, mutta koitan nyt muistella, että tuolla on käyty. I guess Owen made sure no clocks in the house are working. This one is stopped. Tää alkaa olla sieltä nyt epäilyttävää. I copied the contents into my notebook. Kukas tää Lombard? It would certainly be noticed if I rifled through his luggage. No ei se Better tarvitse not. kiväärillä ampua siitä läpi. Bujaa. It's modern. I don't like it personally, although I suppose it fits in with the rest of the house. It's a chair. It doesn't look very comfortable. Mä en tiedä miten toi fittaa Rest of the House'inkaan, et erittäin huoneenkaan, mutta hei. Hetkellä muutenkin vähän sakeet taidekommentit on. Onko mä mennyt tän niinku ympäri? This clock has stopped. Joo. Okei. What the fuck? Tonne ei pääse. Another seabird. This one looks like an albatross. Shocking. Huumori. Hyvää tiistai-iltaa, huumoritoverit. Terveisin Normakot. Tää oli tää helvetin rumaa vessa. Tosta mennään sit varmaan ulos. Täällä mä oon ollut. Anteeksi for real. Kakko, ne, viikku, 8. Mikä muuta nyt puuttuu? Sitä on 10 tyyppiä, mä oon yksi niistä. Ehkä. Luota otettu kirja. Mikä on mun huone? Ei mulla varmaan oo huonetta. Okei, siinä on joku tavara, joka on jäänyt ottamatta. Pouch of tobacco. Tulee pureskeltua, jos on nyt kaikki kynnet tässä. Pystytäänkö nyt vielä täällä ylhäällä? Tosta ne syö ihan saatanan kauan siellä. Toinen tutkittu, mä muistan se. Toikin mä muistan senkin. Toinen se meikkisalkku. Meikkisalkku. Toinen on vähän aikaa sitten kouluttu.
Tääkin. Muistaakseni mä oon näistä kaikista vielä kattonut ne kirjeet, missä mä oon käynyt. Mä oletan, että kaikki pitää löytää. Tääkin on mun mielestä chiikattu. Mikä toi? Glorious notebook. I transcribe the pertinent passages in my notebook. Philip Lombard, Sarah McKenzie. Answer the wife. Tän se jakso kopioida tossa. Tuo mikä työmaa. Saatanan kirjan käytännössä kopioinut. Se on jäänyt ottamatta kans. No tää on sit tää. Okei. Okay. Yläkerta vähän niinku tutkittu. Alakerta. Voiko tän yhdistää? That isn't going to help. Mitään mikä tonne voisi sopia. That doesn't make sense. This is neither the time nor the place. I won't do that. No, tää on tämmöstä typerää käytöstä. Tuot pois.
Wargrave on justice. I can only imagine the egotism that lurks within those pages. Kiva, kun tossa saa joku yhden kirjan tolleen säkälän, mitä helvettiä. Birding on Devon Shores. Property of Teresa Robson. I transcribed the interesting passages into my notebook. Aha. Thick Seed Eater. Damn. Damn. Okei. Joku intu on melkein ollut kolmassa. Sukupuutto on täällä. Se taas voi hyvin. Hyi saatana, voiko sattuu silti. Sticklehaven. Hopefully I'll live to see the place again. Those currents appear quite deadly. Strong currents make these waters unsafe for swimming. Those currents appear quite deadly. That's Shipwreck Island. Oh, se olikin se poismeno. Ei siinä kai muuta. It's a book holder. Seems like a long time since it's been used. Book holder, mä haluan tommos. A rather beautifully made globe of the world. Mä haluaisin tommosen vanhan antiikkisen karttapallo, mikä on tolleen telineellä. Ei mitään semmoista vitu kusista, minkä saa kirjakaupasta. That looks like the jetty here on the island. He looks quite happy. She a little less so. Ei toikaan mun mielestä nyt kovin iloiselta näitä. Tosta saa joku kirja. Vitu awesome. Lisää. Vieläkin. Vitu hämärää. Miksi tosta sai 3 kirjaa? Sitten vielä tosta. Joo. Pitää ehkä vaan kerää kirjoja täältä. Saying the Florida Keys. I transcribed the pertinent passages in my notebook. Jeesus. Okay. Navigating the Panama Locks. I transcribed the pertinent passages in my notebook. Ja varmaan tein.
30,000 lost their lives building Panama locks. Nice. Tekeekö näitä tiedoja jotain? Safe passage of the South Sea Island. I transcribe the pertinent passages in my notebook. Mittaako mä ne transcribea? Onks nämä vaan tämmösiä niinku hyvä tietää, hauska tietää vai onko näistä hyötyä? Ja jos sä transcribeaat näistä niinku ne best bits, niin vittuako sä säilytät näitä kirjoja enää tuolla I transcribe the inventorissa? pertinent passages in my notebook. Mä en jaksa lukea. Ärsyttää vaan kun ne on sit tää inventorissa niinku turhaa. Vähän niinku. No semmosia saatanan kirjoja oli ne. Ai ton lampun pysty sitten ottaa niinku sille, että kukaan ei epäile. Ja leimasimme. Se leimailu sinne noin paljon. Return to author with regrets. Siinä ei kai sitten sen kunnolla. Tutkitaan vähän. Mitä? Nothing remarkable. Mitä tää tämmönen on? I can't see anything of interest. Miksi ne saa tohon tolleen? What the fuck? Pistäkää vähän masua. It won't help my brother if I'm drowned in the storm. No, ei varmaan auta. Menepä helvettiin sit täältä. Interesting ashtray. Birds everywhere. Locked. Locked. Eiks tää nyt ollut se? Joo. Aha! With my ear against the door, the conversation becomes quite clear. Wine, Doctor? No, thank you, Rogers. I never touch alcohol. Except for sterilizing wounds or instruments, of course. I tried to collect some apples from an orchard on the island, but a bee stung me. I'm afraid I dropped the basket and ran. No need to apologize. I myself am dreadfully allergic to bees, wasps, hornets. I'm sorry to hear there are bees here. Oh, you must take care. There's all sorts of those bee house things. What do you call it? An apiary. Oh, I thought that was for monkeys. Ethel! Miss Claythorne, we've never met, but I do seem to recall your name. Oh? Yes, from when I stayed at that stuffy old hotel near St. Trednick. Do you know it? No. No, I don't think so. Really? How extraordinary. I was so shocked. Narracott says he's not Fred Fane, but his brother. It may well be, but he bears watching. Seems like such a nice man. They said the same thing about Stevenson, the child murderer. I confess I've never met our host, Mr. Owen. What kind of a man is he? Rogers? We haven't seen the Owens either, sir. We were only engaged a week ago by letter and asked to make the house ready. So no one has actually met the Owens. How extraordinary. I, for one, will have some sharp questions for the Owens when they do arrive. Sitä ei sanonut kaikki uudesta. Aha! With my ear against the door, the conversation becomes quite clear. Did anyone else see the poem over the fireplace? 10 little sailor boys.
Yes, I saw it. And here before us as the centerpiece of our table are the 10 little sailor boys themselves, all looking correct and polished. I like a neat and tidy house, Your Honor. Robson, the man who built this house, was a sailor. Perhaps Mr. Owen inherited them from him. Another question for Mr. Owen. As I remember, the rhyme was about soldier boys. Highly inappropriate, as I recall. There are many variations. You seem to know quite a bit about it, Miss Claythorne. I was a governess before seeking secretarial work. Governesses spend a lot of time with nursery rhymes. All gratuitously gruesome, if you ask me. So much violence in the world today. Sometimes violence is necessary, Miss Brent. There speaks a soldier for you. A realist, Miss Brent, not a dreamer. If action needs to be taken, I, for one, am fully prepared to take it. How does the famous rhyme go, Miss Claythorne? Must we harp on this topic at dinner? Miss Brent may be right, Mr. Marston. The rhyme is a bit gruesome. It's there over the fireplace in the parlor if you care to have a look later. If you think so. Excellent meal, Rogers. My compliments to both you and your good woman. You've done your employers proud. Thank you, sir, ladies and gentlemen. Most gratifying, I'm sure. After dinner drinks will be served in the front parlor. Okei. Kai mä tein kaiken oikein. Ladies and gentlemen, silence please. This is your host, UN Owen. You are charged with the following indictments. Edward George Armstrong, that you did upon the 14th day of March 1925 caused the death of Louisa Mary Cleese. Emily Caroline Brent, that upon the 5th of November 1931 you were responsible for the death of Beatrice Taylor. William Henry Blore, that you brought about the death of James Stephen Landor on October 10th, 1928. Vera Elizabeth Claythorne, that on the 11th day of August 1935 you killed Cyril Ogilvy Hamilton. Philip Lombard, that upon a date in February 1932 you were guilty of the death of 21 men, members of an East African tribe. John Gordon Mackenzie, that on the 4th of January 1917 you deliberately sent your wife's lover Arthur Richmond to his death. Anthony James Marston, that upon the 14th day of November last you were guilty of the murder of John and Lucy Combs. Thomas Rogers and Ethel Rogers, that on the 6th of May 1929 you brought about the death of Jennifer Brady. Lawrence John Wargrave, that upon the 10th day of June 1934 you were guilty of the murder of Edward Seaton. Prisoners at the bar, have you anything to say in your defense? Doctor! Only fainted, Rogers. I'm sure she'll be fine. Narracott, you get my bag from my room? Yes, of course. Stout fellow, Marston, in a moment I'll want help to get her to her room. Of course. Behind the kitchen, is it, Rogers? Yes, sir. Thank you, sir. You can use that door. Mikäs se huone nyt oli tällä kertaa? Jumala hieno demo oikein, kun tää kävi näitä. Anteeksi, mulla vähän kestää etsiä se sun huone. Ei. Miksi vittu se lähetti mut tänne ilman ohjeita? Mä oon ihan hukassa. Ja tää on tää käytävä. Toi se ei ollut toi laukku. Toika. Oliko sitten ei, kun se on väärä ovi. Tää ovi. Tuota se on jo lähellä. Jep. Ei kun tää on se meikki. This is quite a makeup supply. Emily must be more concerned with aging than she lets on. Se on muuten eri meikkisalkku, mitä mä ajattelin. Kaikkea sitä.
No, tääkään ei nyt place to be niinku tällä hetkellä. Tää on se toinen meikki. Tätä mä... This is a fairly sparse Yeah. makeup case. Vera isn't the type to use much makeup, though. Saatana väärä. Onko se sit tää? Ei. Anteeksi mitä? Tämä? Tää on sen hullun tyypi. Nyt se oli tää ensimmäinen tässä vasemma. Jupa. Mihin se vietiin? Mihin me vietiin se? Hän kuunnellut yhtään. Ne sanoi jotain siinä. Ne auttaa sen johonkin. Mrs. Rogers needs my help. I'd best try to find Dr. Armstrong's medical bag and deliver it to him immediately. No mulla on se vitun medical bag. Tosta on ääni. Jos siihen sanot. Onko sieltä myös jotain muuta? Record with hello written on this side. Large vacuum tube. Small vacuum tube. I'll need to wait until the weather lets up a bit. Tänne ei päässyt. Mrs. Rogers needs my help. Hey. I'd best try to find Dr. Armstrong's Mihin medical vei bag se? and deliver it to him immediately. Where the fuck did you take her? Menikö se sinne? Tänne. Miksi tänne olisi mennyt? Perhaps we can talk later. For now, I must see to my patient. Perhaps we can talk later. For now, I must see to my patient. Mites tässä annetaan näitä? Okei, siihen tulee tämmönen rattaankuva. Thank you, Mr. Narracott. I am in your debt. 50 tilille, niin ollaan sulit. Noinko sä käytät Perhaps we sitä? can talk later. For now, I must see to my patient. Et sä edes käytä sitä vitu. Jeesus Kristus sentään tätäkin lääkäriä. I copied the contents into my notebook. Kuka se näistä on? Hiirei. Okei, toi oli toi, että se kesken. Soittaa se yellow. Sä eikö tarkoita, tässä ei näe mitä sä otat tavalla, pitää täällä katsoa. Small packet of sewing needles. Hei, näitten kirja. I copied the contents into my notebook.
Okei, mitäs sitten? Now, Rogers, tell us about that extraordinary voice. It was Mr. Owen, sir. In his letter, he wrote to me to put it on the gramophone once we were all settled in here after dinner. That was Mr. Owen's voice? You doubt that it was? No. I thought I recognized it. I'm sure I'm mistaken. A disgraceful practical joke. You think it was a joke? What else could it be? I will need to hear more evidence before offering an opinion. Mikä asento? Mr. Marston Vähän and I takakeno carried kävely. Mrs. Rogers to her room. I gave her a mild sedative. She's resting comfortably. Whoever it was on that recording, that person knows or has taken the trouble to find out a good deal about us all. He was correct about Seaton. I presided at the trial, but all I did was execute a guilty man. I remember the case. As I recall, there was some talk. Happily, guilt and innocence are decided by those of us qualified to make a judgment, not by gossip. Of course, there is one omission in that recording. Mr. Narracott, of course. Although to hear Mr. Blore tell it, he might have earned a place on that list had Mr. Owen been so inclined. Ei saatana, kun ei saa painaa tuota nappiakin. Truth to the accusation. Any truth to the accusation against you? It's a matter of interpretation, you understand. But I'd have to say, yes. Will you tell me how it happened? Elderly woman. Poor devil. I'd been up all night with an emergency case. My nerves were shot, hands shaking. But I had to operate. I had to try and save her. I had a pick-me-up or two to steady myself, but I bungled it. It wasn't the drink, I swear. It was an accident. Could have happened to anyone in my profession. What brought you here to Shipwreck Island? Owen sent me a note, asking me to have a look at his wife, who's been suffering from arthritis and muscle spasms. What was the gossip concerning the Seaton case? I'm not one to spread gossip to just anyone about a man as distinguished as Justice Wargrave. If I was certain about it, perhaps. But I'm not. Good evening, Doctor. The time for talk has passed. Tyynä on aina tämmöset rajalliset puheajat näissä peleissä. No nytkö täällä päästään sitten juttelemaan ihan todenteolla? Any truth to the accusation against you? The name sounded vaguely familiar. I expect it will come to me. What brought you here to Shipwreck Island? Got a wire from a pal of mine, Badger Barkley. Surprised me at the time because I had an idea the old horse had gone to Norway. Told me to roll up here. Good evening, Mr. Marston. Any truth to the accusation against you? It's true we were the only ones there the night Miss Brady died. But she was always in poor health. Always. From the time we came to her. Will you tell me how it happened? There was a storm, as fierce as the one brewing outside right now when she was taken bad. The telephone was out of order. I went for the doctor on foot, but he got there too late. Were you mentioned in the will? Barely. Certainly not what we were led to believe. She was just saying it, you see, to ensure our devotion to her. Beg pardon. I'm not sure what came over me just then. The strain of tonight, I expect, and worry over Mrs. Rogers, of course. What brought you here to Shipwreck Island? We expected to finally meet Mr. and Mrs. Owen today. Ethel didn't want to take the job, but I insisted. I'm beginning to wish I'd listened to her. Good evening, Mr. Rogers. Tääkö nyt tekee täällä tämmöstä salapoliisityötä ja kaikki on ihan fine senkaan? Mitäs tähän saa? It's got power, but it still doesn't seem to be working. It's got power, but it still doesn't seem to be working. That isn't going to help. Ei varmaan niin. Jeesus näitä kirjoita. I won't do that.
That isn't going to help. Ei varmaan. This is neither the time nor the place. That isn't such a good idea. Perhaps another time. I won't do that. That isn't going to help. Perhaps another time. No, noi ainakin saa tonne tolleen. Ok siellä. Any truth to the accusation against you? I remember Seaton perfectly well. Playwright, charged with the murder of a chorus girl. He was found guilty, hung himself in his cell 3 days later, saved the Crown the expense of doing it for him. Good evening, Judge. Any truth to the accusation against you? About that child, Cyril Hamilton. I was nursery governess to him. Will you tell me how it happened? I'd like to tell you. Cyril was forbidden to swim out far. One day, my attention was distracted. I couldn't get there in time. It was awful. But it wasn't my fault. At the inquest, the coroner exonerated me. Oh, and his mother. She was so kind. If she didn't blame me, why should this awful thing be said? Are you sure you're telling me everything? I'm telling you all I'm going to, Mr. Narracott. What brought you here to Shipwreck Island? I was engaged through the Skilled Women's Agency to be Mrs. Owen's personal secretary for the remainder of the summer. Then I hope to return to teaching. Thank you for your time, Miss Glatham. Any truth to the accusation against you? Fellow got hold of a detestable rumor, nothing more. Arthur Richmond was one of my officers. I sent him on a reconnaissance, he was killed. Natural course of events in wartime. I am indebted to you for your help, General Mackenzie. Interesting history Shipwreck Island has. I'd studied up on it before I came down. What are the names of those two people I'm accused of killing? John and Lucy Combs. I made a note of it. Must have been a couple of kids I ran over near Cambridge. Beastly bad luck. For them or for you? Beastly Well, I was bad thinking luck. for me, but of course you're right, sir. It was damned bad luck on them. Of course, Okay, it was a jätkä. pure accident. They rushed out of some cottage or other. Beastly nuisance. English roads are hopeless, of course. Can't get up a decent pace on them. Well, anyway, it wasn't my fault. Siellä ei varmaan jätkä vittu kaahas niiden päällä. Ei oo mun vika. Toi on vittu raan näköistä ryyppäämistä. Ainakin näyttää tosi vaikeelta. Vitsi, mitä toi kädellä tapahtui? Oli ihan saatana turvonnut. Joku elefantti täällä. This man is dead. This man is dead. Tätä on paskapeli. Ei saatana. Do you think it was suicide? You conduct yourself well, Mr. Narracott, if you don't mind my saying so. Mr. Blore has told us that you are not what you appear, yet you told him you were not a detective. No, sir. But I've read many detective novels. I even had one of those junior detective kits when I was a boy. Magnifying glass, fingerprint powder. Junior detective kit. Wonderful. Ah, an amateur sleuth then. You appear to have something of a gift for it. About the suicide, Judge. I'm not yet prepared to offer an opinion. Did you know Marston before he arrived here today? I knew his father, the Duke, and his elder brother. Like so many younger sons of his class, Anthony Marsden was a bit of a wastrel, as you will have gathered. There were other rumors of late, of his dabbling in politics, but this is not the proper forum for that discussion. What do you think that record means? May I answer that in a moment after asking a question of my own? Of course. Does anyone know Mr. Owen's full name? My letter was signed only U.N. Owen. Yes, U.N. Owen. Or, by a slight stretch of fancy, unknown. I'll now answer your question, Mr. Narracott. The name, the recording,
the circumstances under which all but you were lured to this island. I have no doubt in my mind that we have been invited here by a madman, very possibly a dangerous, homicidal lunatic. Why did you retire, Judge? I know there was talk about my competence, even my ego running wild, but the truth of it is very simple. My health. A lifetime sentencing my fellow man, and now a higher power has passed judgment on me. Thank you kindly, Judge. Did Marston choke to death? You can call it choking if you like. He died of asphyxiation, right enough. Was Marston poisoned? Can't say exactly. Everything points to one of the cyanides. No distinctive smell of prussic acid. Probably potassium cyanide. It acts pretty well instantaneously. Was there something in the whiskey? Yes, without a doubt. Do you think it was suicide? Seems like it. Could he have been murdered? Not my line of country. I'm a doctor, not a detective. Did you know Marston before he arrived here today? Not I. Personally or professionally. What do you think that record means? A disgraceful and heartless practical joke, I suppose. That is all for now, Dr. Armstrong. Do you think Marston committed suicide? I shouldn't have said Mr. Marston was a suicidal type of gentleman at all. Did you know Marston before he arrived here today? Never clapped eyes on him. And who gave you the authority to question us? You're under no obligation to answer me. What do you think that record means? I don't like it. Not one bit. Very queer, the whole situation. That'll do, Mr. Bloor. Do you think Marston committed suicide? Yes. In my experience, certain types of individuals, when faced with their sin, will then commit the greater one. Did you know Marston before he arrived here today? No. What do you think that record means? There is something very peculiar about it. I overheard you mention St. Trebnik to Miss No Clayton. mitä se I peculiar was oli? staying at a seaside hotel near St. Trednick this same week of August 4 years ago. That boy Cyril Hamilton drowned near there. It was the talk of the town. His half-brother was much older. Hugo, I think his name was. Cyril was a vile child, by all accounts, but first in line for the family title and estates. When he died, it all went to Hugo. He was just about Miss Claythorne's age. There was talk of something between them. You're suggesting Vera let the boy drown so the man she loved could inherit? That would be idle gossip. I don't indulge in idle gossip. I've only told you the facts of the case as I remember them. I won't take up any more of your time, Miss Brent. I have nothing more to say to her. Ei sitä ruumista voi katsella. Ei se vaan makaa tuolla. Siellä. Do you think Marston committed suicide? He didn't seem particularly remorseful. Of course, the record might have set him off somehow. A new incident long after the fact may create a strong feeling of guilt or fear. Wouldn't you say, Doctor? Possible. Quite possible. Did you know Marston before he arrived here today? Heard of him, but we'd never crossed paths or swords. What do you think that record means? There is something wrong with this entire weekend, and especially with our host, Mr. Owen. I believe we're all coming around to that conclusion. Yes, but I know something you don't, Judge. What is that? I recognize the voice on that recording, and it was definitely not Mr. Owen. Who was it? Not so fast, Narracott. Not until I think things through a bit more. Thank you, Lombard. Do you think Marston committed suicide? You'd never think he would kill himself. He was so alive. When he came down that hill in his car, he looked... Oh, I can't explain. Istuuko sä kissa siinä silleen, että sä autat ruokaa? Did you know Marston before Olisiko he se arrived iltapalan here? aika? No, he... I'm sure I would have remembered. Steady, Miss Claythorne. The lad had his faults, you know. What do you think that record means? It was unfair, what it said. Very unfair. You seem to be a remarkably perceptive girl, Miss Claythorne. Why, thank you, Mr. Narracott. Is there anything you can tell me about our fellow castaways? Castaways? You make it sound so...
Romantic? I was going to say dramatic. Let me see. No one has confided any secrets to me, I'm afraid. Oh, except one. That is I really don't know you well enough to answer you. a good evening to you, Miss Clayton. Yeah. Stay safe. Kertokaa minulle kaikki. Do you think it was suicide? How dare you? My wife died of natural causes, sir. A long illness, nothing more. I meant Marston. Marston? No honor in him that I could see. Did you know Marston before he arrived here today? No, I don't think so. Not a military man, I'd wager. Lombard now. He reminds me of someone from my command. But the name wasn't Lombard. What do you think that record means? Ugly. After 30 years. Ugly thing to say. I am indebted to you for your help, General Mackenzie. Where have you been, Rogers? I went to check on my wife, sir. She is resting comfortably. But I'm afraid I have some distressing news. Oh? One of the china figures of a sailor boy has been broken off. Chapter 2. 9 little sailor boys sat up very late. One overslept himself, and then there were 8. Eka chapter menty läpi. Nice. Filthy night. I tried to go out to get some more wood for the fire, but the wind drove me back. A storm like that will keep us all indoors. My apologies for the accommodations, Mr. Narracott, but all the beds are taken. Makes one wonder where the Owens were planning to sleep, doesn't it? A good servant follows instructions, sir. He does not question his employer, unless you'd like to share the deceased's room with the corpse. This will do fine. Thank you, Rogers. I'll wish you a good night then, sir. Kauheasti lähtee näitä repsottavia paloja irti tästä Everyone should be tuolista. sound asleep. Varmaan right ostaa now. uusi. Good time for a little stealth work. Good time for video. Eikö sä aio nukkua ikinä? Siinä ei mikään pahalla, mutta et sä montaa päivää jaksa tämmöstä kyllä skarppin tähän. It's got power, but it still doesn't seem to be working. Että chapter 2 vois kohta mennä nukkumaan, mutta pelataan hetki vielä. Jeesus, kun tuli pimeä ruutu. Se oli niin paljon kaikkea tuommoista juttelua ja tutkimista, että ei tuli itekään höpötettyä. Tota karttaa ei voi nämä illasta katsoa. It's a book holder. Seems like a long time since it's been used. Okei, sä et sano mitään uutta. Onko näin? Sitten oikein kannattaisi laittaa toi laatikko kiinni. Se ei näytä niin Aha! Sen sai auki. This could use a closer look. Powerful friends. Want to shine some light on the matter? Flowery speeches may win you a few friends. You and Owen. This bears a closer look. Shipwreck Island, Orchard, Apiary, Shipwreck Summit, Jetty, House, Garden, Grotto, Ruined Village. Ensin alueen kartta. Mitä siinä luki siinä? Let me examine this further. Want to shine some light on the matter? Flowery speeches may win you a few. Okay. The storm is kicking up something fierce. Besides, my time would be better used snooping around inside at the moment. Etkä ei vaan halua mennä ulos. Nyt on gobliini tuolla makaa. Pääsikin tänne? It's locked fast. Ei. Mites se? Tää suunta. Juma jätkät. Matto on taas ihan... Vähän semmoista aina. Niin voiks mä katsoa sitä pöytää nyt kun siinä on se figuuri lähtee. 9 little sailor boys. Jep. Näin
ilmeisesti kiinnostaa sitä sen enempää ihmetellä. Selvä. Kissat. Aina vauhti päällä. Tota ei voi nyt enää tuijottaa tuota mehustamaa juttua. Tänne tuskin on tullut mitään lisää. Jevou. It's too dark to move around in there without stumbling. It's too dark to move around in there without stumbling. Mutta voisiko sytyttää vaikka kynttiä? Tai piipu. Mulla ei flashlightiin paristoja. Eli sewing needles. Mistä mä saan paristot mun flashlightiin? Mahflesu. It's really dark up there. I need a light source. I need a light source. Joo, mulla on se flashlight, mutta se on sitä paitsi yhtä pimeätä kuin täällä. It's too dark to move around in there without stumbling. Ihan pahalla, mutta sä liikut jo nyt yhtä pimeässä kuin tuossa portaikossa. Okei, no mistä mä saan? It's tightly locked. Le baristo. Täältä ainakaan. Peki ärsyttää, että piti lukea ne kirjat siitä. Ei tääkään näytä nyt oikein. Tästäkö me saadaan parista? It won't help my brother if I'm drowned in the storm. Se on totta. Nyt kyllä pullukakissa juoksee edestakaisin niin, että tyrät rytkyy. Ja huutokonsertti siihen päälle. Nice. Kissan elämä. Hauskahan se vaan. Onks tää? It's a sturdy cast iron stove. Ei kyllä oikein. The refrigerator hardly seems large enough for a house of this size. Hyvä, että kissat nyt hepuu, en voi mennä paskalle tässä vaiheessa. Inkpad. Desk lamp with a bulb. There. Back to their original state. Light bulb. No mitä mä sillä teen? Et varmaan tälleen toimi. They don't get along. They don't get along. Pack of matches. Those don't work together. Se toimii tolleen. I can't get them to fit. I see. Mitä mä tuon light bulbilla teen? Perhaps another time. That isn't going to help. Perhaps another time. Tonne se ei jostu menee, on stublaa siellä pimeässä. Sitten tänne se ei suostu menee, koska
Stumblaa sielläkin. Sitten täällä on tää. Tuskin tätä nyt vielä tarvii käyttää mihinkään, mutta... That isn't going to help. Perhaps another time. Näin. Hei. Hei. Tähän on kyllä ihan hyvä lopettaa myös, että nyt väkisin tarvii mennä eteenpäin. Mutta klassinen point and click jumi näin mulla päällä tässä. Ei vittu mitään. Wargrave on justice. I can only imagine the egotism that lurks within those pages. Ei mitään hahmotuskykyä, että mihin mun pitää mennä. Tonne ei voi mennä. Tästä on otettu jo kaikki. Mikäs vittu tuolla? Ei please, pitää... Dire. Normally, I would never violate someone's privacy this way. However, given the circumstances, I will examine the entries for clues and transcribe any passages I find pertinent. Mitä mä tästä hyödyin? Seems to have her feet on the ground. Pleasant to look at as well. Jesus Kristus sentään. Struck down in his prime. No vaikka se verran kusipää. Olisi pitänyt vielä ehkä käyttäytymiskouluun muuten. Mitä helvettiä mä nyt teen? Mistä mä saan joku valo lähteä? Paristoja mun. Onks mun mitä mä voin niinku purkaa? There. Back to their original state. Heavy wheel of aged cheese. Piece of cheese cloth. Okay. Those don't work together. Ei varmaan joo. It's really dark up there. I need a light source. Jeesus.
Mä koitan koko ajan tehdä sulle kaikkia, mutta sulle ei kelpaa mikään. Interesting painting. Birds don't appeal to me, but someone here certainly fancies them. It's too dark to move around. No, mä lopetan tähän ja jatkan huomenna tätä settiä. Tää on ihan hyvä save. Pitää keksiä se valonlähde sille. Pitää keksiä vaan valonlähde sille. Tälle tyypille. Mutta hei, tää toimii tosi hyvin tää peli. Mä oon tosi yllättynyt, että tää toimii näin helposti ja simppelisti. Pisti vaan asentaa ja homma toimii. Jatketaan tästä vaikka huomenna. Mä veikkaan, että huomenna vois jatkaa. Näiltä osin nyt näkemiin ja meikä painuu nukkumaan. Ja koitetaan keksiä toi, jos vaikka yöllä tulisi taas joku mahtava idea, että miten se valo tehdään. Mutta tällä hetkellä on pieni point and click jumi taas, mutta semmosia tulee aina näissä. Mut nyt nukkumaan.